pitäkää se, mikä hyvää on. Mä ajattelen, että haluaisin tässä vaan päivän päätteeksi alleviivata joitakin asioita, jotka on osittain jo tullut esillekin, mutta jotka kuuluvat tähän hyvään, mikä meillä on. Ja josta meidän pitäisi pitää loppuun asti kiinni. Jumalan sana. Jumalan sana. Petri korosti sitä hyvin paljon täällä. Se on arvovaltainen. Se on Jumalan oma sana. Ja mitä tahansa me opetamme tai sanomme profetoimisesta, näystä, mistä tahansa muusta, meidän tulee säilyttää, jos käytämme oikein raflaava kunnon suomen kieltä, kunnon hajuraja Jumalan sanan ja kaiken muun välillä. Yksikään profetia, yksikään näky, yksikään kokemus ei koskaan yllä siihen, mikä on Jumalan oma sana. Millään muulla ei ole sitä takuuta, minkä pyhän hengen aito inspiraatio takaa Raamatulle, että se on kauttaaltaan Jumalan omaa erehtymätöntä sanaa. Niin kuin Elina sanoi, tätä vastaan on hyökätty liberaaliteologiassa. Me olemme aika hyvin torjuneet sitä herätysliikkeissä ja vapaissakin suunnissa taisteltu sitä vastaan. Että emme me lähde mukaan, kun Jumalan sanaa kritisoidaan ja Jumalan sanaa arvostellaan. Sanotaan, että se pidä historiallisesti paikkansa, ei ole itsestä syntymistä ja edespäin, edespäin. Mutta se sama vaara voi tulla toiselta puolelta, jossa jotakin muuta nostetaan Raamatun rinnalle. Olin Hämeenlinnassa pitämässä raamattutuntia luterilaisessa seurakunnassa. Ja siellä 2 tuntia opetin, että Raamattu on Jumalan sanaa, se on erehtymätöntä, sillä on valtava voima, se mullistaa sen elämän, joka avoimen mielin lukee sitä, kuulee sitä. Se on mullistanut koko Euroopan, kun Luther päästi sen irti ja Kalvi ja muut. Kun mä lopetin ja sanoin, että nyt saisi kysyä, niin ensimmäinen kysymys oli tällainen. Se on ihan hyvä, että sä korostat tuota Jumalan sanaa. Et onhan se niin kuin tärkeä. Mutta kun, eikö se ole niin kuin kuivaa? Että kun henki puhuu meille suoraan, niin se on elävää. Mä ajattelin, että mä lopetan. Mä menen kotiin, mä vaihdan alaa, mä en kerta kaikkiaan jaksa enää. Se ei ole kuivaa, Jumalan sana. Se, mikä on kuivaa, niin kuivaa, että se ei kerta kaikkiaan kestä ja se palaa varsinkin viimeisenä päivänä. Se on meidän ajatukset, jotka nousee siitä sydämestä, josta Jeesus sanoi, että sieltä lähtee kaikki saasta ja synti. Ei sieltä kannata nostaa ja hakea Jumalan sanaa. Meillä on kaiken karvasia hiljaisuuden retriittejä tänä päivänä, jossa mennään hiljaisuuteen kuuntelemaan mun omaa sydäntäni. Mitä uutta mä siinä opin? Samat haureelliset, itsekkäät, ylpeät, omahyväiset ajatukset kuuluu sieltä. Tarvitaan jotakin täysin uutta. Jumalan oma raikas sana. Kun sä alat tätä tutkia ja tätä lukea, niin alkaa tapahtua asioita, jotka Jumala haluaa tapahtuvan. Meidän tulee pitää kiinni siitä itseämme varten, ja myöskin julistaa sitä, opettaa sitä jatkuvasti. Saarnoissa kaikkialla. Tämä on tietenkin valtava vastuu meille, niin kuin Elina tuossa sanoi, että se hirvittääkin välillä. Mutta se on myös sinun vastuusi seurakuntalaisena. Millä sinä ruokit itseäsi? Jos me täytämme ne salit, jossa puhutaan jostakin muusta kuin Jumalan sanasta,
niin ne kokoukset ovat täynnä ihmisiä. Siellä on valtavasti ihmisiä, mutta siellä, mistä avataan kärsivällisesti Jumalan sanaa jae jakeelta, luku luvulta, kirja kirjalta, vanha ja uusi testamentti, se ei niin hirveästi enää sytytä. Ja siksi me olemme niin köyhiä hengellisesti. Me tarvitsisimme oikein kunnon raamattu herätyksen. Mä ajattelin täällä päivällä, mä en uskaltanut sanoa sitä vitsiä, mutta nyt kun mä oon muutenkin lähdössä, niin mä ajattelin, että kun kuuntelin täällä, että mä luulin, että se on vaan meitä luterilaisia, kun vaivaa nämä kaikki merkilliset, kummalliset, harhaiset liikkeet. Ja nyt ne on täälläkin. Oi veljet. Mutta jos te aiotte olla reformaation ihmisiä, uskonpuhdistuksen ihmisiä, ja jos me aiomme olla, meidän pitää palata Jumalan sanaan. On varmaan niin, että ei missään ole niin matalalla ja halveksittuna Jumalan sana tänä päivänä kuin Martin Lutherin omassa kirkossa. Se on varmaan näin, mutta se vaara on kaikkialla muuallakin. Pidetään kiinni siitä aarteesta, mikä meille on annettu. Luetaan sitä, tutkitaan sitä, julistetaan sitä ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Toinen asia. Tämä kuulostaa oudolta ensikuulemalta. Mistä meidän pitää kiinni, mikä on aarre, on meidän syntisyys. Tää? Kyllä, meidän syntisyys. En tiedä, häiritseekö sinua, mutta minua hiukan niin kuin jotenkin, mä en saa otetta yhdestä asiasta tässä, jos laajasti puhutaan tästä menestysteologisesta äärikarismaattisuudesta, tästä, että painetaan käyntikorttiin apostolia, käydään taivaassa joka toinen viikko ja saadaan sieltä jotain näkyjä ja kerrotaan, minkälaisia koiria siellä oli. Siis yksi asia, mikä mua häiritsee. Se on kaikki niin sanomattoman kevyttä. Se on jotenkin, siis kun mä luen Raamatusta, niin mä en löydä yhtään ainoa kohtaa, jossa Jeesus tai Jumala kohtaa ihmisen ja sitten se ihminen sanoo, että onpa kiva koira. Mä en löydä tällaista, vaan ne menee ihan oikeasti polvilleen. Mä luen sulle yhden kaverin kohtaamisen. Hän näki Herran yläpuolellaan. Siellä oli enkeleitä, ne huusi pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot. Ovenpielet vapisi, jonkinlainen maanjäristys. Ja sitten hän sanoi, niin minä sanoin, voi minua. Minä olen tuhon oma, koska minulla on saastaiset huulet. Ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet, ja minun silmäni ovat nähneet kuninkaan Herran Sebaotin. Siis Jumalan kohtaaminen oli Jumalan pyhyyden kohtaamista sillä tavalla, että Jesaja, joka on muuten vähän kovempi kaveri kuin me, valtava Jumalan profeetta, joka sai oikeasti nähdä asioita, joita harva ihminen elämänsä aikana saa nähdä. Joka sai ennustaa, kirjoittaa kirjan, josta vieläkin tehdään väitöskirjoja ja muuta. Kun hän kohtaa Jumalan, hän käyttää hebreassa ilmaisua, minä hajoan. Mä hajoan. En mä voi olla tässä. Jumala näkee mun lävitse. Hän tietää minusta kaiken. Synti on järkyttävä todellisuus. Jos ei sitä saada anteeksi, jos ei sitä saada pois, niin se hukuttaa meidät iankaikkisesti helvettiin. Siitähän me emme enää kuule. Tai jos kuulemme, niin viimeksi kun minä kuulin siitä, niin selitettiin, että se loppuu kesken. Se alkaa, se kestää jonkun aikaa, mutta sitten loppuu. Tuli tämmöinen uusi oppi. Ei se järkyttävä siinä on just se, että se ei lopu. Siksi se on
oikeasti pelottava, mutta sen pitääkin olla. Me tarvitsemme ihmisinä pyhyyttä. Me tarvitsemme tajun siitä, että on joku oikeasti suurempi, pyhä ja puhdas, jonka edessä mä hajoan, ellei ole sitä yhtä ainoa asiaa, josta meidän tietysti ennen kaikkea muuta on pidettävä kiinni. Ja se on evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta. Se hyvä sanoma, että hän tekee sen, mitä kukaan muu ei voi tehdä. Hän tekee näin, Jesaja kirjoittaa, minä pyyhin pois sinun rikkomuksesi kuin pilven, sinun syntisi kuin sumun. Palaaja minun luokseni, sillä minä olen sinut lunastanut, eli ostanut vapaaksi. Mä olen maksanut koko sinun velkasi. Onko sulla unelma-ammattia? Okei, no onko sulla päiväunia joskus, että sä mietit jotain? No mä yhdistin nämä kaksi kerran. Mä mietin mun unelma-ammattia ja mä keksin sen. Se on tällainen, että yksi iso pankki antaisi kaikille velallisille kaikki niiden velat anteeksi. Yksipuolisella päätöksellä. Sitten se pankki palkkaisi minut menemään kertomaan ihmisille tästä. Eikö se aika hyvä ammatti? Sitten saisi vielä pankilta auton ja sitten ajelisi sinne ja sitten soittaisi ovikkeelle, onko teillä hetki aikaa ja mä oon pankista. Pankista, joo, mutta mulla on hyviä uutisia, ihan totta, joo. Mennään pöytään ja sitten mä saan kertoa niille, että kuulkaa, se 200 000, se 150 000, se 300 000, se on pankin yksipuolisella päätöksellä pyyhitty pois. Se on ihan kerta kaikkiaan pois. Sä olet vapaa. Kerran kun meillä loppui velka, niin mä kävin kurkkimassa joka päivä, vaimo nauroi, kun mä kävin kurkkimassa sitä riviä, mikä oli nettipankissa, jossa luki, teillä ei ole enää velkaa. Tai teillä ei ole yhtään velkaa, niin siinä luki. Teillä ei ole yhtään velkaa. Siellä pääsi semmoiseen velkaosioon, missä oli aina ollut jotain. Niin kun mä ajattelin tätä. Mä oon siis sellainen, mä myönnän sen, mä oon niin lähtökohtaisesti antikokemuksellinen ihminen, että kun kerran oltiin jossain avioliitto-opetuksessa, niin joku kysyi, että no miten Leifi tunsi tuossa hetkessä, niin Irene sanoi mun vaimo, että ei se mitään tunne. Niin mä en siis niinku koe sellaisia isoja asioita jatkuvasti, enkä varsinkaan käy taivaassa. Tässä hetkessä mä koin ikään kuin joku olisi puhutellut mua, sanonut, sulla on se ammatti. Sun pitää kuolemaan asti, niin kauan kuin sä saarnaat, sun pitää käydä kertomassa ihmisille. Jeesus on yksipuolisella päätöksellä pyyhkinyt ristin verellään kaikki sinun syntisi pois. Kaikki pois. Tietenkin. Jos me ei nähdä Jumalan pyhyyttä, eikä tajuta viimeistä tuomiota, eikä helvettiä, niin tämä ei niin kuin ole mitään meille, eikö niin? Mä sanoin, jaha, okei. Mutta sitten jos sä tajuat, että sä oot ihan oikeassa vaarassa viimeisellä tuomiolla joutua synties tähden kadotukseen, ja sitten sä saat kuulla, että Jeesus omalla verellään pyyhki kaikki pois. Sä oot vapaa, sä oot saanut anteeksi, niin täältä pitäisi lähteä. Niin kuin kaikista seurakunnista ja kirkoista, sellainen joukko, joka on vähintään yhtä iloinen, kuin jos pankki olisi just pyyhkinyt sulta 300 000 pois. Et tulisi varmaan sinne kahvipöytään, että onko mitään, no ei ole mitään. Vai oliko mitään eritoista tänään, ei mitään eritoista. Pankki ilmoitti, että 300 000 ei enää ole. Jeesus ilmoittaa, että sun syntis on Golgatalla maksettu, anteeksi saatu. On olemassa mahdollisuus selvitä viimeisellä tuomiolla. Tästä mä tuun sellaiseen sivujuoneen, että se mikä myös häiritsee tässä touhussa nykyään
ja mä luen itseni mukaan siihen, on se, että on olemassa semmoinenkin synti kuin ylpeys. Mihin se katosi, hei? Mihin katosi ylpeys ja vanha kunnon nöyryys? No tietysti nöyryyden kanssa täytyy olla varovainen. Mun kuulin jostain kaverista, joka kirjoitti kirjan Nöyryys ja miten sen saavutin. Mut se menestyi niin hyvin se kirja, että hän tuli ylpeäksi. Eli nöyryyden kanssa pitää olla varovainen. Mutta mitä on tapahtunut nöyryydelle? Miksi niin moni on sitä mieltä, että minä sovin hyvin apostoliksi? Miksi niin moni? Miksei aika moni ole sitä mieltä, että se nyt on viimeinen asia, mihin mä ikinä koskaan sopisin? Hyvä, jos mä kelpaan jostain Jeesuksesta ylipäätään jotakin jollekin kertomaan. Missä on tämä perushyve, että en pidä ajatella itsestään enempää kuin sopii? Mä oon ottanut töihin jonkun verran ihmisiä elämäni aikana, ja tässähän on semmoinen ero. Se tapahtui jossain vaiheessa, että sodan jälkeinen sukupolvi on semmoinen, että osaatko sä kirjoittaa? No en mä oikein tiedä. No osaatko sä näistä tietoista? No en mä oikein. Sitten sä otat sen töihin, niin se on aivan loistava. Sitten tulee tämä uusi sukupolvi, sori nyt nuorimmat, mutta sitten tulee tämä uusi sukupolvi. Osaatko sä kirjoittaa? Totta kai, jos sä haet kirjoittajaa, niin mä oon se mies. Osaatko sä tietokoneita? Joo, mä osaan kaikki ohjelmat. Mä oon niitä itse asiassa luonut. Saatat sen töihin, niin se ei osaa mitään. Siellä jossain on se tasapaino, jossa mä sanon, että Jeesus ihan oikeasti valitse joku muu. Lähetä joku muu. Mä oon väärä mies. Mä oon liian syntinen mies. Valitse joku, lähetä joku muu. Ja sitten jos hän kuitenkin pitää kiinni siitä, ei kun sinä menet, niin sitten sä menet. Mutta sä menet aivan toisella asenteella kuin se, joka esittelee jopa Herralle itsensä, että jos sä hyvää miestä etsis, niin tässä on. Tässä on jotain pielessä. Ja saanko yhden vielä ottaa? Päivä on ollut pitkä. Kiitos. Mä arvasin, että kosto elää. Myös helluntalaisten keskus. Hei, yksi asia vielä. Pidetään, rakkaat ystävät, kiinni taivaasta. Pidetään kiinni taivaasta. Me ollaan menossa iankaikkiseen elämään. Jeesus ei tullut antamaan meille menestyvää elämää täällä. Hän tuli antamaan meille iankaikkisen elämän. Hän tuli antamaan meille paikan, ansaitsemattoman paikan, verellä ostetun paikan taivaassa. Taivaassa. Mä ajattelen niitä monia, jotka olen saattanut jo sinne viime kesänä. Meidän nais lähetti toinen heistä, tai molemmat haudattiin, mutta mä olin toisen ihan siinä hautajaisessa, kirkko täynnä. Hän oli kuollut palveluksessa Afganistanissa ammuttu autoon. Hän kuoli ostoslista taskussaan. Hän oli menossa ostamaan kangasta, nappeja, erilaisia asioita, joilla nämä täysin vailla sosiaaliturvaa olevat naiset voi ommella jotakin pieniä esineitä ja myydä niitä. Hän oli siellä rakastamassa Kristuksen rakkaudella. Hän oli osoittamassa, mitä se tarkoittaa, että Jeesus kuoli ja rakastaa myös afgaaneja. Hänen hautajaisissaan meidän lähetysjohtaja kansallisessa saarnassa ja meillä oli siellä oli jotenkin väkevä Jumalan läsnäolo ja sitten mä yhtäkkiä ajattelin, joku sen sanokin täällä. Mä ajattelin Isiksen miehiä ja ajattelin talibaneja, ajattelin ehkä pakistanilaisia terroristeja, jotka ehkä tämän murhan oli järjestänyt. Ajattelin, kuka tässä voittaa?
Ja oli semmoinen olo, niin kuin se Seija Järvenpään arkku siinä olisi voinut koska tahansa aueta. Ja hän olisi noussut, niin kuin hän tulee enää päivänä nousemaan Jeesuksen käskystä. Sillä hän on voittanut. Hän on voittanut. Tämä kuulostaa niin naivilta, mutta rakkaus voittaa, jos se on Kristuksen rakkaus. Se voittaa Isiksen, se voittaa Talibanit, se voittaa kaiken tämän järkyttävän meidän ympärillä. Ja se on etsimässä tänä päivänä ihmisiä, niin kuin se isä, jota tulkkasin, joka kertoi Otto-tytöstä, joka hän oli ottanut vaimon kanssa, mutta liian vanhana siinä mielessä, että se rikkinäisyys oli jo sitä luokkaa, että tämä tyttö päätyi sitten kuitenkin myymään itseään Amsterdamiin. Tämä isä ostaa vaimon kanssa Kleinbussin, tekee siitä asuntoauton, menee tuonne keskelle Amsterdamia, parkkeeraa sen ja etsii päivästä toiseen, kunnes hän löytää sen tyttärensä ja tuo sen kotiin. Näin tekee Herra Jeesus tänä päivänä. Hän etsii Helsingin katuja, hän etsii kaikkialla. Ja tästä pidetään kiinni, ystävät, että meillä on tehtävä kertoa tästä Jeesuksesta. Meillä on tehtävä julistaa häntä, kehua häntä. Pyytää vaikka anteeksi ihmisiltä, että me sählätään niin hirveästi kristillisissä seurakunnissa ja meillä on kaikenlaista, mutta me emme usko itseemme, vaan Jeesukseen. Amen.